Mä oon Ville Soon. Mä oon Kavilla töissä. Sanna. Atte. Ossi. Kisu. Mä oon Tuomas Rapp. Mä sanoin, että morjens. Mä oon Netarista Martti Härmä. Mä oon Järvisen Pekka ja mä oon Keravan kaupungin erityisnuorisotyöntekijä. Mä oon Niina Roisko, tapahtumatuottaja Keravan kaupungilta. Mä oon Erik. Mä oon Dennis. Mun kaveri pelaa ja sitten näkemään kavereita. Pelaamaan. Niin, pelaamaan, eipä tässä muuta. Nää oli vinttereillä, olivat isänsä kanssa täällä paikan päällä. Nyt me tultiin tyttären kanssa käymään täällä päivävieraana ja katsoa, miten pojilla menee ja tutustuu vähän tapahtumaan. Tää on mulle ensimmäinen assembly. Mä oon täällä vähän niinku työtehtävässä, mutta samalla niin tykkään katella StarCraft 2, että vähän fanitan sitä itsekin. On täällä mukana tämmössä pelikaveriporukassa, millä me tarjotaan peliseuraa näille nuorille, ketkä käy täällä pelailemassa. Mä tulin tänne kertomaan verkkonuorisotalon Netarin toiminnasta, pitämään tällaisia kivoja skaboja, jotka on ei-digitaalisia, niin kuin perinteinen labyrinttipeli. Tulin tänne assuille näiden meidän pelitoiminnassa mukana olevien nuorten kanssa. Tulin tänne myös näiden nuorten kanssa vähän pitämään hauskaa. Aika kasuaalisesti silloin, kun sattuu nyt katsomaan jostain Twitchistä, YouTubesta tai muualta. Kaikki isoimmat turnaukset tulee aina katsottua. Tykkään katella. No vähän väliin sillain, siinä vilkaisee. Noilla on aika hyvät paikat tuossa päälavan vieressä aika lähellä, niin kyllä siinä varmaan tulee sitä seurattua matsia aina välillä. Kyllä seuraan, joo. Kyllä mä seuraan jonkun verran e-sportsia. Kyllä. Vähän.
Joo, tosi paljon. Mitä mä oon eniten seurannut on kyllä ehkä Age of Empires 2, eli hyvin tämmönen vanhemman ajan peli, mutta edelleen elossa on. League of Legends, ei, siitä ei ole kysymystäkään. Sitä mä oon seurannut ihan season 1 asti, jokainen isompi turnaus mitä on ollut. Ja... StarCraft 2. CS. Pääasiassa CSGOta ja League of Legendsia. Useimmiten tulee katsottua sitä CS, ja sit jos näkyy Hearthstone, joka on mulle sellainen rakas peli, niin sitä mä sit saatan katsella myös. Overwatchia jonkun verran. No mä itse seuraa CS. Mulla on se CS ja vähän sitten tota Dotaa ja Lolia. No kyllä paitsi CS mun turha pelata, koska en mä osu mihinkään. Mutta yritän. Joo, pelaan. No hyvin vähän, et eipä ehkä juuri ollenkaan. Mieluummin katon enemmän. Kyllä sitä StarCraftiakin joskus on tullut pelattua, mutta ei kyllä riitä niinku siihen kapasiteettia. Itse just pelaan CS, Loli. Ja just sen takia onkin se mielenkiinto katsoa niitä pro-pelejä, että pystyy sit ottaa siihen omaan pelaamiseen mukaan sitä, mitä proot käyttää, yrittää niinku soveltaa siihen. Mä en pelaa. Vähän. sanotaan vähemmän, kyllä mä oon sitä pelannut, mutta ei oo oikein aikaa pelata. Mä vaan kattelen sitä joskus. Kyllä mä sanoisin, että vaikka mä sitä myös katson yksin, niin se on hyvin sosiaalinen tavallaan sosiaalista tekemistä. Et ihan mieluisesti katson muittenkaan, kavereittenkaan, ja siinä tavallaan pääsee myös hyvin vahvemmin mukaan siihen intoon silloin, kun siinä on joku toinenkin, joka innostuu siitä tilanteesta. No aika monesti se menee itsellä siihen, että katon, että ai nyt alkoi muuten turnausmatsi, alan katsoa yksinään ja sit siihen kaverelle kännykälle, että katsotteko te muuten tätä samaa, nyt alkoi matsia, että on muuten kiinnostavaa, sit jaetaan just sillä lailla, että ei pakosti olla ehkä aina samassa tilassa, mutta just kaikki Discordit ja muut, niin sitä kautta sit keskustellaan, ollaan mukana. Itse asiassa yllättävän vähän kyllä, että kyllä mä niinku voin jutella niinku jostain tapahtumista, mutta en yhtä aktiivista seuraajaa en oikeastaan ole kaveripiiristä. No se on vähän semmoinen yksinäinen harrastus, mutta joskus jos sattuu olla joku kisa katsoma, niin kyllä katsotaan kavereitten kanssa yhdessä. Usein yksin. Joo, että ehkä se on enemmän tässä elämäntilanteessa nykyään, että harmin kisastudioita saadaan, mutta jos saadaan, niin totta kai porukkoilla ollaan järjestetty varsinkin finaalipeleihin sitten semmoisia kisakatsomoita. No. Mä koen, että mä teen sitä paljon omien lapsien ja heidän kavereiden kanssa. Ikävä kyllä meitä aikuisia on vielä vähän liian vähän täällä, tai niin meitä vanhempia. Et ehkä mä mielellään näkisin täällä enemmän myös meitä vanhempia kannustamassa, meidän omia junnuja ja miksei muitakin. Mutta mun mielestä se on mielenkiintoinen maailma. Ja mä niin kuin, esimerkiksi nyt mainittako vaikka Ense, joka meillä Suomessa pärjää hyvin, niin se on, menee ihan... Mulla mä katon sitä ihan kuin leijonien lätkäpelejä, ihan samalla lailla katon heitä. Mä yhdessä sitä yritetään tehdä, mutta vähän vielä näiden junnujen kanssa. Ei, tää on itse asiassa eka kerta, koska ei näitä nyt niinku... Ei tää oikein oo semmonen. En mä tiedä, onko Suomessa ollut tän tasoisia turnauksia juuri koskaan aikaisemmin edes tästä pelistä. On tää ihan kiva. Oon mä pari kertaa ollut kattoo just Assylää tälleen. Ihan mukavaa. Jonkin verran, että on käynyt esimerkiksi Ruotsissa. Ja nyt kiinnostaa esimerkiksi Malmössä tulee Masters CSGOssa, niin kiinnostaa vähän, että lähtis paikan päälle. Aina jos on mahdollista. Se nyt on sillä lailla, kun työt ja muut vähän rajoittaa, niin... Mutta just kaikki Suomen turnaukset, Assyt, Landrekit, täällä näin, aina jos pystyy, niin kyllä. En sanoisi, että aktiivisesti pyrkisin pääsemään live
turnauksiin, mutta silloin kun olen, niin ihan mielellään katson. No en mä tiedä. Ainakin itselle tulee sillä lailla, että e-sportsissa just joku se kiinnostaa itseä enemmän kuin just joku urheilu ja muuten, niin siihen niin kuin laittaa enemmän aikaa ja kiinnostusta ja muutenkin, niin ehkä just e-sportsit on sillä lailla ehkä erilainen. Niin. Kyllä se on aika lailla, että kun ymmärtää siitä vähän enemmän, kuitenkin kun on pelannut jotain vastaavia pelejä tai jotain muuta, niin pääsee siihen sisään kuitenkin. Niin. On siinä mielessä samanlaista, että samalla lailla syke nousee ja tulee juttuja ja sankaritarinoita, että muistatko sen, näitkö sen hyvän suorituksen siinä? No sama asia mulla ehkä niinku kiehtoo molemmissa. Et fanitan tiettyjä porukoita ja seuraan niiden pelejä ja niiden pärjäämistä. Ja periaatteessa ihan samanlaiset asiat. Kyllä mä ainakin koen sen samanlaisena penkkiurheiluna, että en mä näe mitään eroa niin kuin CS-turnauksella ja Fudis jolku MM-skaboilla tai lätkä MM. Ensi on varmasti koko perheen suosikki. Me seurattiin Majori Puolasta jo koko porukka livenä TV:stä kotona. Ja... No kyllä se Ensi on. No, Ensi voi olla aika hyvä. Ensi. Rankkinin mukaan Liquid. Counter-Strikeissa. Fanatic. Mulla ei varsinaisesti mitään lempijoukkoja. Mä itse tykkään nähdä, miten kaikki joukkueet pärjää. Kyllä mä Serralia tietysti kannatan. Niin kun, siitä tämä mun innostus oikeastaan on lähtenytkin. Että suomalainen Joona Sotala, joka voitti viime vuonna käytännössä kaikki. Slovi. No kyllä mä Allua on vanittanut, että mä tykkään itse pelata AVP:llä CS-kouta, niin kyllä se Allu on. Nyt oli paha. Ehkä pitää turvautua vanhaan suomalaiseen League of Legends-pelaajaan Lauri Cyanide Happonen. No Age of Empiresista varmaan The Viper, tanskalainen pelaaja. Mä tykkään siitä söpöspojasta Ensessä, mikä se nimi on? Mikä ei, se vaalein se? Se nuori, niin, Sergei. Aleksi B. Aleksi B. No mä ehkä enemmän toi Dupre. No mua jännitti hirveästi päästää lapset tänne, varsinkin nyt kun isä on poissa ja olivat edellisen kerran isänsä kanssa täällä vähän niin kuin huollettuna. No joo, silleen, että jos tulee jotain, niin yksi aikuinen on saatavilla paikan päällä. Mutta sitten kun me tultiin tänne, pojat kanssa koneen, tai yksi toinen äiti tuossa sanoi, että hänen isoveljensä oli lohdutellut, että jos sä pystyt päästään lapsen kivalle kesäleirille, niin sä voit päästää sen assyille hyvällä mielellä. Että täällä on tosi hauskaa, mä olin tosi vaikuttunut siitä aamun jonottamisesta jo eilen, että semmoinen yhteisöllisyys huokuu, että ikään, kokoon, ulkonäköön, mihinkään niin kuin katsomatta, niin kaikki on yhtä perhettä. Et siinä oli 35-vuotias konkari 17 assyllänsä auttamassa näitä tokakertalaisia nostaa kamoja, rullakoita. Ja semmoinen yhdessä tekeminen ja motivaatio on kyllä niin kuin käsin kosketeltavaa. Et aika hauskaa. Joo, mä tietysti kun en itse pelaa, niin mä katson sitä varmaan semmoisesta näkökulmasta, että tämähän on yhteisöllisyyttä parhaimmillaan. Mä en pysty henkilökohtaisesti ja jonkun verran tapahtumatuottajana olen tapahtumissakin ollut. Jos mihin tahansa muuhun tapahtumaan laitettaisiin tämmöinen määrä tällä ikäjakaumalla ihmisiä, niin en, mielenkiintoista olisi nähdä, että missä muualla on näin rauhallista, näin hyvä meininki. Kaikki jeesaa toisiinsa, tulee uusia kavereita. Mä itse olen todella hämmästynyt, mutta tämä on ensimmäinen kerta, kun olen täällä paikalla ja vähän jännityksellä ajattelin, että montakaan järjestyksen valvoja ja muuta, niin ei niin kuin, onhan heitä varmasti, mutta ei tarvitse näkyä.
No joo, meillä on CSS:ssä joukkueita, jotka osallistuu turnauksiin ja Fortniteissa. Osa on vaan lanittamassa. Monesti yksi poika sanoi, että eilen se oli, että ei hän ole kerennyt paljonkaan pelaa, kun se vaan niinku hengailee. Täällä on jonkun verran striimaajia ja tuttuja YouTubesta, ne haluaa seurata, kun ne pelaa tuolla noin ja hengailee ja tutustuu uusiin ihmisiin. Kaikki vähän omalla tyylillänsä, mutta tietysti varmaan turnaukset on ainakin näille meidän vanhemmille niin se pääjuttu. Joo, ja sitten tuolle ainakin yhden tiedän osallistuneen näihin kompokisoihin täällä. Ja sitten yritetty aktivoida noita vaan pelaamaan tulleita nuoria, niin osallistumaan sitten. Yksi nuori kävi osallistumassa tämmöiseen grafiikkajuryyn myös täällä, että kun täällä on tätä muutakin toimintaa. Niin. No nyt täällä on niinku maailman huiput, täällä on kaikki. Ja se on sinänsä hauskaa, että mä niinku oon tutustunut näihin pelaajiin justiinsa seurattessani tätä lajia. Näistähän tehdään näistä pelaajista semmosia ihan sellaisia esittelyvideoitakin, niin se on hauskaa, että tuntee naamat ja kaikki. Ja ne on niinku jotenkin konkreettisia ihmisiä tossa. Tämähän on joka kerta hieno tapahtuma, johon on kiva osallistua. Ja sit se on hauskaa, kun sä oot täällä, niin sulla ei tavallaan ei ole yötä eikä ole päivää. Sä oot täällä pitkin näiden LED-valojen seassa ja sit kun sä tuut ulos, niin sä hämmästyt joka kerta, että ajaa, tällainen vuorokauden aika. Musta on, no nyt on laajennettu tää niinku enemmän pelaajia varmaan kuin koskaan ja tuntunut, että ainakin mitä meilläkin käy tuossa porukkaa pelaamassa, niin tosi rennolla meiningillä ja jotenkin hyvä tunnelma ollut koko ajan, että mä oon ihan tykännyt tästä yleisestä ilmapiiristä, mikä täällä on. Todella hyvä henki ollut, joo.